Hei ja tervetuloa Maahanmuuttoviraston infovideoon työehtojen täyttämisestä osana työperusteisen oleskeluluvan hakemusprosessia. Työperusteisen oleskelulupahakemuksen edellytyksenä on voimassa oleva työsuhde, jonka tiedot työnantajan pitää ilmoittaa ja vakuuttaa oikeaksi oleskelulupahakemuksella. Näitä työsuhdetta koskevia tietoja kutsutaan työehdoiksi. Työehdot pitää ilmoittaa niin ensimmäisessä oleskelulupahakemuksessa kuin jatkolupahakemuksessa riippumatta siitä, onko työsuhde sama vai ei. Tämä ilmoitusvelvollisuus koskee kaikkia työnantajia. Ilman työnantajan ilmoittamia työehtoja hakemusta ei voida käsitellä, joten työehtojen huolellinen täyttäminen sekä nopea toimittaminen sujuvoittavat hakemuskäsittelyä huomattavasti. Kannustamme toimittamaan työehdot sähköisesti Enter Finland-verkkopalvelussa, sillä hyödynnämme hakemuskäsittelyssä pitkälle kehitettyä automaatiota. On toki edelleen mahdollista toimittaa työehdot myös paperilomakkeella, mutta työehtojen lisääminen hakemukselle manuaalisesti viivästyttää hakemuksen käsittelyä tarpeettomasti. Huomioithan myös, että paperisella lomakkeella pitää ilmoittaa täysin samat tiedot yksityiskohtineen kuin sähköisellä hakemuksella Enter Finlandissa. Työnantajan Enter Finland-tilin luomisesta löydät lisätietoa Maahanmuuttoviraston verkkosivuilta. Tarjoamme myös puhelinneuvontaa Enter Finlandiin liittyvissä teknisissä ongelmissa. Mitä tietoja työehdot sisältävät? Hakemuksen käsittelyä varten me viranomaiset tarvitsemme työnantajan nimen ja Y-tunnuksen. Henkilötyönantajan tapauksissa tarvitsemme henkilötunnuksen. Tämän lisäksi työnantajan pitää ilmoittaa ammattialat, joilla työntekijä tulee työskentelemään. Ammattialoja tarvitaan erityisesti saatavuusharkinnan selvittämisessä. Työnteon alkamisajankohta ja määräaikaisissa työsuhteissa päättymisajankohta ovat myös tärkeitä, sillä tämä tieto määrittää oleskeluluvan pituuden. Työperusteinen oleskelulupa voidaan myöntää vain työnantajan ilmoittamalle ajalle. Työnantajan pitää myös ilmoittaa työntekijän palkka ja sen määräytymisen perusteet. Jos työsuhteessa sovelletaan työehtosopimusta, pitää se ilmoittaa hakemuksella. Palkkausta ja työtehtäviä verrataan ilmoitettuun voimassa olevaan työehtosopimukseen. Työnantajan pitää yhtä lailla ilmoittaa, mikäli mitään työehtosopimusta ei sovelleta. Tämän lisäksi tarvitsemme tiedon työntekopaikkakunnasta tai listauksen niistä paikkakunnista, joilla työntekijä tulee työskentelemään. Mahdollista saatavuusharkintaa tarkastellaan suhteessa pääasialliseen työntekopaikkaan. Työntekijän pitää ilmoittaa hakemuksellaan työnantajan Y-tunnus, jotta hakemus näkyy työnantajan Enter Finland-tilillä. Kun työntekijä on jättänyt hakemuksen Enter Finlandissa, työnantaja saa sähköpostitse ilmoituksen velvollisuudesta täyttää työehdot. Seuraavaksi katsomme, miten työehdot toimitetaan Enter Finlandin sähköisellä lomakkeella. Ensimmäisenä pitää siis ilmoittaa ammattialat. Käytämme näiden luokittelussa Tilastokeskuksen ISKO-ammattialaluokituksen nelinumeroista tasoa. Tilastokeskuksen sivuille pääset tarvittaessa Enter Finlandista löytyvän linkin kautta. Työntekijän oleskeluluvassa työnteko-oikeus määräytyy työnantajan ilmoittamien ammattialojen mukaan, ja niitä voi olla hakemuksella useita. Mahdollinen saatavuusharkinta suoritetaan pääasialliseksi ilmoitetulle ammattialalle. Ammattialojen lisäksi ilmoitetaan työsopimuksessa käytettävä ammattinimike. Jos työsuhteen taustalla on oppisopimuskoulutus, anna myös oppilaitoksen sekä suoritettavien opintojen tiedot. Jos kyseessä ei ole oppisopimus, kirjoita kenttään ei. Seuraavaksi annetaan lisätietoja itse työsopimuksesta. Työnantajan pitää ilmoittaa, onko työsopimus toistaiseksi voimassa oleva vai määräaikainen. Jos työsopimus on määräaikainen, työsuhteen aloitus ja loppumispäivämäärät pitää ilmoittaa erikseen. Toistaiseksi voimassa olevissa työsopimuksissa aloituspäivämäärä riittää. Työajan voi ilmoittaa monella tavalla, joko viikkomääräisenä, kuukausimääräisenä tai 3 viikon ajanjaksolla. Huomioimme myös muut työaikojen määräytymistavat. Seuraavaksi pitää ilmoittaa palkan määräytymisperuste ja sen numeerinen määrä. Palkan voi ilmoittaa joko tunneittain, kuukausittain tai kausi- tai urakkapalkkana. Huomioithan, että palkka pitää ilmoittaa bruttona ja perusmuotoisena eli ilman lisiä. Muista myös, että jos työsuhteessa sovelletaan työehtosopimusta, palkan ja työajan pitää vastata voimassa olevaa työehtosopimusta. Jos tarjoat työntekijällesi luontoisetuuksia, kuten lounasedun tai majoituksen, ilmoita ne seuraavassa osassa.
Luonto-osaetuuksien luonne ja niiden numerinen määrä pitää ilmoittaa erikseen, olivatpa ne osana palkkaa tai rahapalkan lisäksi. Haluamme myös tietää palkanmaksukauden, eli kuinka säännöllisesti työntekijälle kuuluva palkka maksetaan. Vielä lopuksi työnantajan pitää ilmoittaa, sovelletaanko työntekijän tekemään työhön työehtosopimusta vai ei. Jos työhön sovelletaan työehtosopimusta, valitse sovellettava työehtosopimus kyllä vastauksen jälkeen avautuvasta pudotusvalikosta. Jos et löydä oikeaa työehtosopimusta itse selaamalla, kannattaa kirjoittaa kyseisen työehtosopimuksen ensimmäisiä kirjaimia valikkoon oikean sopimuksen löytämiseksi. Ilmoita vielä lopuksi, millä paikkakunnalla työtä tehdään. Jos työtä tehdään useammalla paikkakunnalla, valitse pääasiallinen työntekopaikkakunta pudotusvalikosta ja kirjoita muut työntekopaikkakunnat alle avautuvaan tekstikenttään. Työnantajalla on velvollisuus selvittää palkkaamansa työntekijän terveydentila ja pätevyys suhteessa työtehtävään, jos työtehtävä sitä vaatii. Jos työtehtävään ei vaadita erityistä pätevyyttä, voit rastittaa alemman vaihtoehdon. Vielä ennen työehtojen lähettämistä Enter Finlandissa työnantajan pitää vakuuttaa antamansa tiedot totuudenmukaisiksi. Työnantajan pitää myös vakuuttaa, että hän on hoitanut muut työnantajan velvollisuukseen kuuluvat seikat, kuten esimerkiksi mahdollisen saatavuusharkinnan selvittämisen. Tämä työnantajan vakuutus perustuu lakiin ja sen rikkominen on ulkomaalaisrikkomus. Muistathan myös, että jos ilmoitat työehtoja työnantajan valtuuttamana, sinun pitää toimittaa erikseen valtakirja. Vain työnantaja tai työnantajan erikseen valtuuttama henkilö voi antaa hakemukselle tietoja työsuhteesta. Muistutamme vielä lopuksi niistä asioista, joiden avulla työnantaja voi itse edistää hakemuksen sujuvaa käsittelyä. Kun toimitat työehdot Enter Finlandin sähköisellä työehdot-lomakkeella, se todistetusti lyhentää hakemuksen käsittelyaikaa. Lisäksi se vähentää tarvetta lähettää työehtoihin liittyviä täydennyspyyntöjä. Muista ilmoittaa palkka bruttona perusmuodossaan ja tarkenna mahdolliset luontoisetuudet erikseen. Huomioi myös oleskelulupiin liitetyt palkkarajat, joista saat lisätietoa verkkosivuiltamme oleskelulupatyyppien edellytyksistä. Suosittelemme, että tutustut Tilastokeskuksen ISKO-ammattilaluokitukseen ja hakemukselle ilmoitettavien ammattialojen saatavuusharkintaan, jos saatavuusharkintaa sovelletaan kyseiseen hakemukseen. Ammattialojen pitää kattaa kaikki työntekijän tekemät työtehtävät, joten suosittelemme lisäämään useamman ammattialan. Tämä takaa oikeellisen ja mahdollisimman laajan työnteko-oikeuden. Olemme myös julkaisseet saatavuusharkinnasta kattavan ja tiiviin ohjevideon, johon kannattaa tutustua. Kiitos mielenkiinnostasi. Löydät lisätietoa aiheesta sivuilta migri.fi/työnantajalle ja migri.fi/neuvontapalvelu.